Jokainen maailman vesipisara on kulkenut läpi eläimien, kasvien ja meidän ihmisten lukuisia kertoja. Aurinko ja vesi yhdessä mahdollistivat elämän syntymisen ja kautta historian vaurastuneimmat kaupungit rakennettiin jokien ja vesien ääreen. Veden voima on valtava. Se onkin ajan saatossa löytänyt itselleen uusia kulkureittejä ja huuhtonut hiekaksi taivaisiin ulottuvia kallioita. Vesi on meille arkinen asia, mutta silti tutkijat eivät pysty selittämään sen kaikkia ominaisuuksia. Maan vetovoima saa vedessä syntymään paineen, joka kasvaakin aina mitä syvemmälle sukellat. Veteen laitettavan kappaleen pohjaan kohdistuukin silloin vastapaine, joka mahdollistaa nestettä kevyempien asioiden kellumisen. Ilmiönä tätä kutsutaan nosteeksi. Nosteen ansiosta järkelemäiset rahtilaivat pystyvät seilaamaan yli merien ja syvyyksien jättiläiset leijumaan kevyinä kuin taivaan linnut. Puhdas vesi juomalasissa on täysin hajutonta, väritöntä ja mautonta. Vesi on myös ainut asia, joka esiintyy luonnossa kiinteänä, nestemäisenä tai kaasumaisena. Maapallon kokonaispinta-alasta 71% on vettä, mutta siitä vain 3% on meille juotavaksi kelpaavaa, eli makeaa vettä. Tästä 3%... 2/3 on jäätyneenä arktisilla alueilla. Ja näin vain 1% kaikesta maailman vesimäärästä on ihmisten käytettävissä. Vesi on hyvin yksinkertainen molekyyli, jossa kaksi alkuainetta ovat liittyneet toisiinsa. Se koostuu yhdestä vety- ja kahdesta happiatomista, jonka kaikille tuttu kemiallinen kaava on nimeltään H2O. Se, miten vesi miljardeja vuosia sitten planeetallemme saapui, on edelleen mysteeri. Joidenkin teorioiden mukaan tähtien supernova-räjähdyksistä olisi muodostunut jälkituotteena vesihöyryä, joka sitten matkasi planeetallemme. Toisen teorian mukaan jäisiä asteroideja olisi iskeytynyt tulisen planeettamme pintaan noin 300 miljoonan vuoden ajan, jonka seurauksena vesivarantomme kasvoivat ja synnyttivät ilmakehän. Molemmat teoriat ovat kuitenkin niin ontuvia, että parempi vaan jatkaa eteenpäin. Jos suljetaan pois maapallon kuivimmat alueet, kuten hiekka-aavikot, niin vettä löytyy joka paikasta. Sille on keksittykin lukuisia eri käyttötarkoituksia, ja parhaimmassa tapauksessa se voisi olla tulevaisuuden ratkaisu meidän kasvavaan energiaongelmaan. Nyt sen avulla sähköä pystytään tuottamaan ainakin ydin- ja vesivoimaloissa. Seuraava kysymys kuuluukin, että mihinköhän kaikkeen uuteen vedenvoimaa voidaan käyttää? Vesi on fysiikaltaan raskasta, ja mikäli se jotenkin isoissa määrissä liikkeelle saataisiin, niin voisiko siitä aiheutuvaa valtavaa liikeenergiaa käyttää hyväkseen? Voisiko räjähteillä aiheutettu tsunami saada raketin turvallisesti matkaan? Tosiaan täällä Orimattilan Niinikoskella ja pommijätkien salaisessa avaruustutkimuskeskuksessa ja avaruusraketin laukauspaikalla.
Aika paksu on jääkylä täällä. Oli siinä vähän tosia krunks krunks ääniä. Tää on tämmönen perinteinen orimattilainen puumiekko. Tässä vieressä on 25 kiloa dynamiittia, mikä laittaa tähän meidän lampeen. Tää raketti laittaa siihen päälle ja paitaa nappia. Raketin erikoispiirteet on erittäin kestävä pohja. Eli tässä on tämmönen 10 senttiä umpirautaa täällä pohjassa. Sitten on tää varsinainen runko-osio tässä, tietenkin tietokone siinä. Ja sitten meillä on erittäin tärkeä osa toi aerodynaaminen terävä nokka. Kiihtyvyys on huikea. Se nimittäin laukastaa ilmaa tämmöisellä dynamiittipanoksella, joka kiihtyvyys on 6500 metriä sekunnissa. Ei aika hirveästi. Mahtuuko reiä sisään edes? Mahtuu. No, se olisi pohjassa. Niin tällä kertaa meillä on tää laatikko. Tää on tosi kestävä muovilaatikko, missä on tänne vanha 486 sisällä. Ja tähän on ladattu ARI. Eli ei muuta kuin luukku kiinni ja hyvää matkaa. Noin. Ei pitäisi aina suostua näihin jätkien juttuihin. Kuuleeko komentokeskus ARI? Komentokeskus kuulee ja voit aloittaa lähtövalmistelun. Alus kytketty järjestelmään, pommi 1 ja pohjapanssarit lukittu. T-15. Apuraketit on käynnistetty ja alus valmiina lähtöön. 5, 4, 3, 2, 1. Hyvää matkaa, ARI. Mähän sanoin, ettei tässä ole taas mitään järkeä, mutta eihän kukaan mua kuuntele. Ensi kerralla, kun joku ehdottaa mitään tällaista, niin voitte olla aivan varmoja. Paakku Jussi. Mitä mä sanoin? Ei se avaruusmatkailu mitään helppoa ole. Rahaa palaa aivan helvetisti ja niitä raketteja. Niitä vasta paskaksi menneekin. Ettei muuten jätkät ikinä arvaa, missä mä olen. Visse oli bambu, udari ritma, igala vaka putas nova piri krita. Mä luulen, että ainoastaan siinä meni pieleen se, että se ARI ei osannut ohjata oikein. Kyllä me ollaan menossa sinne avaruuteen. Yksi askel kerrallaan.